No niin, terve kaikille. Nyt ollaan täällä Merimaskussa Rantamakasiinilla. Eli tässä ollaan nyt kesänä 2019 pyöritetty ensimmäinen kesä tätä ravintolaa ja satamaa. Ja meillä on tässä neljän kaverin porukka. Eli tässä on Mäkisen Juha, Nurmelan Sami, Levanon Tuomas ja mun nimi on Kuorion Ville. Ja meillähän on tässä tosiaan ravintola, jossa on sisällä noin 50 paikkaa ja terassilla noin 100 paikkaa. Meiltä saa pizzaa, burgeria, salaattia ja sitten iltasella vielä tuommoista sormiruokaa. Ja se, mihin me ollaan panostettu ravintolassa, niin on toi lähiruoka. Eli oikeastaan kaikissa ruoka-annoksissa on joku tämmöinen lähiruoka-elementti. Perunat tulee Merimaskusta ja kaikki leivonnaiset leivotaan tässä ihan lähimaastossa. Ja sitten meillä on täällä venesatama, jossa on noin 40 venepaikkaa, puolet kotisatamapaikkoja ja puolet on vierasveneille, joko yöpyjille tai ketkä tulee sitten päivävierailulle. Eli hyvin saavutettavissa myös vesitse tämä Rantamakasiini. Me ollaan täällä Rantamakasiinin yläkerrassa sitten ja täällähän on ollut nyt kesällä tällainen Naantalin taidemuseon tuki ry:n taidenäyttely. Tämä yläkerta on sellainen muuntautuva tila, eli nämä taidenäyttelyn sernit niin pystytään siirtämään tuonne seinustalle ja tämä muuttuu kokous- tai yksityistilaksi. Täällä on audiovalmius, valkokankaat ja systeemit.